Tämä on Ladybugin palautepuhelin. Olkaa hyvä ja antakaa palautteenne äänimerkin jälkeen. Kiitos. Levysoittimia, kaikenlaista, mitä ei ole vielä omassa elämässään koskaan nähnytkään. Aivan uskomattomia. Toivottavasti näitä nähdään vielä uudestaan ja kenties lisää erilaisia toissakin tapahtumissa. Moikka! Nyt se jätti. Noniin. Terveiset Goofingilta. Kerrassaan loistava tapahtuma. Aivan fantastinen. Hienoja bändejä, hieno paikka, hienot järjestäjät, hienoja näyttelyitä, vaatteita, kaikkia. Everything. Tulemme ehdottomasti toistekin. Kiitos paljon. Ja Venpona jatketaan. Moi!